Moikka! Moi! Eli kuten otsikot huomaatte, mulla on vähän synttärit ja mä sain kameran. Mä kuvaan sillä mun omalle kanavalle videota, mikä lukee tuolla alhaalla. Ja sitten mä laitan myös kuvaa teille kanavalle niitä videoita. Missä laitan galusta siihen. Se ei nyt näy. Mutta tää on Haman Star 700. Ja sitten tämmönen, tää on Canon EOS 700 D, nämä kamera, ja tässä tuli mukana tuo objektiivi. Se 12-5 millinen. Sitten pari suojusta, objektiivin toiseen päähän, sitten siihen kameraan, siihen objektiiviin. Sitten jalustalle. Sitten akkua. Tai tämä akkulalle. Ja sitten tää on latausjohto, mikä laitetaan ja sitten akku siihen. Ja tämä on se, mitä voisi käyttää tietokoneen. Ohjekirja. Laitan asetuksia kuntoon. Ja tässä on tämä kamera. Eli tää on siksi hyvä, koska tää on tää näyttö, nyt se on suojassa. Sitten se voi niinku avata. Ja tässä on nämä kosketusnäyttö. Ja sitten se voi niinku kääntää itseäänpäin. Se on helppo kuvata itseä sille. Siksi tää on hyvä. Tää on kosketusnäytön ansiosta tämä kamera. Mutta joo, katsotaan, että nyt voisi ajatuksia videoita, koska mä kuvataan puhelimella ja mä kuvaan mun kanavalle puhelimella. Ja niin. Sä et oo puhunut tässä videossa mitään. Sanoppa nyt jotain meidän katsojille. Sanotaanko vaikka moi? No sanotaan moi! Moi! Moi!